mä sain yritystukea siis investointiin, omien toimitilojen rakentamiseen. Siis sen lisäksi, että siitä oli tietenkin taloudellista hyötyä, se helpotti hieman sitä isoa investointia, niin onhan siitä ollut sillä lailla hyötyä, että on verkostoitunut, löytynyt taas uusia yhteistyökumppaneja, uusia kanavia ja se on ollut tästä hyvää PR:ää myöskin. Aluksi jännitti sillä lailla, että se oli niin kuin siinä harkintavaiheessa niin, että jos en saa tukea, niin uskallanko, mutta sitten kun mä olin saanut sen valmiiksi päässäni jo sen rakennuksen ja kaikki ja sen koko ajatuksen, niin ei sitä voi enää peruuttaa. Pari vuotta sitten niin meillä tehtiin se yritystutka tai se, millä niin kuin kartoitettiin vähän sitä, että onko niin kuin mitään järkeä yleensä aloittaa tätä touhua ja minkälaisella volyymilla pitäisi niin kuin lähteä, että sitten niin kuin saisi ne katettua ne kulut ja että siitä tulisi jotakin tuloakin. Et nyt sitten tähän meijerin rakennusinvestointiin saadaan sitten taas sitten niin kuin tätä Leader-rahoitusta. Et nyt ollaan niin kuin saatu niin kuin tehdä sillä lailla niin kuin tulevaisuutta silmällä pitäen, että ei tehdä mihinään pienessä komerossa, vaan tehdään sillä, että se tuotanto on niin kuin mahdollista ja mahdollista myös laajentua. Kun Leaderin kautta saa tämmöistä aloitukseen tarkoitettua rahaa, missä niin kuin kartoitettiin lähinnä se, että mikä yritysmuoto kannattaisi ottaa ja sitten samalla vähän sitä markkinaa ja mitä kilpailijoita alalla löytyy. Et vähän niin kuin pieni tuommoinen niin kuin markkinaselvitys. Se hyöty oli niin kuin lähinnä sitä, että se niin kuin rohkaisi siihen, että tämä ala voisi olla semmoinen, mihin kannattaisi lähteä. Ja tämä selvitys sitten niin kuin vahvisti sen, että kyllä siinä niin kuin markkinaa löytyy. Kyllä mä nyt uskon, että se olisi toteutettu ilmankin, mutta ehkä se sitä vähän vauhditti kuitenkin. Itse asiassa tämä avustus, minkä me saimme tähän, niin se kohdentuu nyt sitten nimenomaan että meidän toimintojen yhteen hitsaamiseen, koko verkoston toimintatapojen yhdenmukaistamiseen, laatujärjestelmän yhdenmukaistamiseen. Eli itse asiassa se, että meidän toimintatapamme ulospäin ja myös sisäänpäin olisivat suurin piirtein samantasoiset. Kyllä meidän, jos ajatellaan taas tätä hankkeen kannalta, talousmestarit verkoston kannalta, niin valtakunnallinen näkyvyys on ehdottomasti se numero yksi. Eli vanha sääntö, että yksin et ole mitään. Ja se on kyllä tässä meidän toiminnassa ehdottomasti se näkyvin muoto. Sitten jokainen yritys on tietysti tämän hankkeen kautta saanut omaa näkyvyyttä, mutta silloin liikutaan jo sillä alueella, että se on sitten jokaisen yrityksen edustajasta itsestä kiinni. No me ollaan vanhastaan saatu tukea ihan teknologisiin tarkoituksiin, yrityksen tuotannon kehittämiseen ja sitä kautta tuotteistamiseenkin. Mutta sitten niin kuin viime aikoina niin ollaan täällä vähittäiskauppapuolella niin ihan selkeämmin menty sitten tuotesuunnitteluun, pakkausteknologiaan, pakkaussuunnitteluun ja markkinoille viemiseen asti. Et se on ollut tavallaan vähän niin kuin konkreettisempaa nyt nämä viimeaikaiset toimenpiteet. No Leaderhän on aika ketterä tukija, eli tarkoittaa sitä tietysti, että koska Leaderissä usein tunnetaan ne yritykset, jotka alueella on aika hyvin, niin osataan myöskin sitten vastata niihin yrityksen tarpeisiin suhteellisen nopeasti. Tarkoitan sitä, että vaikka päätös saattaa venyä, niin toimenpiteet voidaan aloittaa ja uskotaan siihen, että se hankepäätös sieltä myönteisenä tulee. Erinomainen mun mielestä yhtenä rahoituselementtinä ja varsinkin sellaisessa niin kuin startup-vaiheessa jonkun yrityksen tai sitten niin kuin jonkun tuotteen aloitusvaiheessa. Mä oon ehkä käsityöyrittäjäksi poikkeuksellisen bisnesorientoitunut, että mä lasken ja budjetoin ja teen kustannuslaskentaa ja kaikkia mietin tosi paljon, mutta silti kyllä mä tarvin siihen kirjanpitäjän apua ja suosittelen sitä kaikille muillekin, että jonkun muun kanssa täyttää. Työläs on, että sillä lailla ajattelisin, että jos on oikein pienestä tukisummasta kysymys, niin en viittisi sitä työmäärää tehdä, mutta jos nyt on useampia tuhansia, niin kyllä siihen sitten jo kannattaa ryhtyä.
meille ei hankebyrokratia ei ollut ongelma, ja täytyy kyllä myöntää, että meidän oma leader-toimisto Niemihuudanpää Mervi etunenässä niin teki kyllä loistavaa työtä meidän kanssamme. Kyllä mä niin kun olen sitä mieltä, että kannattaa ottaa ilman muuta yhteyttä paikalliseen leader-toimistoon. Että tällä alueella, missä mä itse toimin, on ainakin erittäin miellyttäviä ihmisiä töissä siellä. Täydellinen plussa ja 10 pistettä.